No niin, hyvät katsojat. Nyt minulla on ilo kertoa teille Illodin suuvedestä. Sitä tarvitaan aina, kun suu on jotenkin tunkkasen tuntunen. Sitä käytetään näin. Valloittaja. Se valloitti Ruotsin. Nyt se on rynnistänyt yli Suomen. Sä et sitten arvaa, miten onnellinen mä olen. Kun sulla on noi värilliset kalsaritkin. On helppo vaatia puhtautta puolin ja toisin, kun Hyvon on tuonut värikkäät Banlon kolorit. Se on niin sanoon kuvailematon tunne, mikä mulla on siitä, kun Sami on jatkanut mun ammattia ja jotta ne perinteet jatkuu. Kyllä tohditaan sanoa, että me ollaan tämä tehty. Perinteitä kunnioittaen tehdään myös hieno ja täyteläinen juhlamokka. 75, 76, 77, 78. Pannaan takaisin. Mä halusin vaan tarkistaa.